Hyvää huomenta, eiku iltaa. Ajattelin tässä ohi mennen, kun vei kalavehkeet tuolta huomiselle valmistuksessa, niin tehdään vlogia vähän. Ja sitten on kalastuskalaamon puolella, niin löytyy Jikipilikki tekniikosta video. Ja jakso numero 11 löytyy sieltä. Että ne tullut kaikki sinne pääasiassa nyt sinne kalastuskalaamolle nämä uudet kalahommat. Ja silloin tällöin saattaa tännekin, tästä ei kannata nyt ihmetellä aina, kun sitä kysellään, että miksi tuli tänne ja miksi tuli sinne. Minä olen Runnin lordi. Herra ja hidalko, minä vittu päätä itse, mihin minä ne laitan. Minä voin laittaa samaan jakson vaikka kaksi kertaa, jos minä haluan, vaikka sinne ja tänne. Mutta pääasiassa ne tulee sinne. Mutta joka tapauksessa minä lordi, niin minulla on itse päätän tavalta siitä, mihin minä ne laitan. Voi laita vaikka omasta pikkurillistä videon tänne, jos haluaa. Ja voi laittaa kalastuskanavallekin pikkurillistä videon, jos haluaa, koska minä olen lordi. Ja sitten hän kysyi aina sitä noista, mitä minä tien kaloista, mitä minä sanoin. En minä niistä itse tiedä juuri mitään, että suuri osa ahvenistakin, mitä myös vahvaan, niin isäukko ottaa ne melkein kaikki. Tai sitten niitä, milloin kellekin minä, että isäukko ottaa ne suurimman osan ja savustaa ja sitten se tekee niistä purkkikaloja. Siinäkin, minä olen Runnin lordi, niin ei minun tarvii itse ruveta mitään tekemään. Siis isä antaa aina mulle savuahvenia, mulla on nyt savuahvenia tuolla jääkaapissa, niin lordi kun on, niin ei tarvii. En minä jaksa ruveta työpäivän jälkeen siivoamaan mitään, mutta että mulla on muita juttuja sitten. Niin Sitten tuli mieleen, että vaimosta kun tein duppasvideon, niin kyllä sillä on hyvää huumoria tuolla vaimolla, niin siksi se on niin paras vaimo. Ja arvatkepa, miksi kansas on paras vaimo. Se pyllistää aina. Vaimon, hyvän vaimon kuuluu pyllistää aina. Oli sillä, koska minun vaimo pyllistää, oli sillä menkatta ei. En tarkoita sitä nyt, että menkkoja aikaa, ei myö ennen menkkoja aikaa nykyaikana ei kehtiä ruveta sotkemaan, mutta sitten se pyllistää muuten. Pyörittelee pyllyä ja pyllistää, minä vähän kätteen ja katon. Miettikääpä sitä. Ja se ei ole nirppanokka eikä mäkätä ja käytä turvasta. Sitten kun se mäkättää, niin saat aiheesta mäkättää mulle. Joka mulla menee yleensä tuosta korvasta ulos, mutta silti se on hyvä vaimo. Mutta pääpointti on se, että vaimo kuuluu pyllistä. Aina. Muutama reikä piti kiertää ennen kuin se hyvä löytyi sitten, hyvä vaimo. Muuten en olisi kyllä naamia, minä muuten olisi naamissimmä. Pitää olla hyvä vaimo sille. Viimeisen päälle. Ja. Ja sitten muuten, niin jos minä olen niin kuin reisuhommissa, niin vaimo laittaa mulle vähän ihteensä, kun vähän pimppivideota laittaa ja ihteensä, kun voi vähän pimppivideota laittaa ja meikä sitten siellä. Niin semmonen on hyvä vaimo. Näin se homma toimii. Maalauta. Ja. Mitäs muuta? Mitäs muuta sitä Runnin lordille kuuluu? No ei tässä nyt oikeastaan tämän kummasempi. Edelleen oottelen sitä, olisiko sitä pari viikkoa jo mennyt, kun minä jenkestä tilasin sen linssi. Mäpä näytän tuo. Elikkä tähän kameraan. Tähän Sonyn kameraan on se linssi tulossa uusi. Tämä on sehän ihan. Sehän on niinku ihan naurettava helppo vaihtoa tämä kaiken lisäksi. Tämä lähtee näin tästä suojaan, mutta se mennään pyörittämällä. Siinä on kierrette tuossa. Pyörittämällä mennään se linssipaikalle. Ja mitään muuta kuin ruuvit kiinni ja rock and roll. Sen jälkeen alkoi kummailu. Mutta tämä, niin kuin tämä, minkä takia minä rupesin tähän linssiin sitten uuden hommamaan jenkestä asti nyt, niin tämä Sonyin kamera, se vain on. En tiedä montako kertoa, mutta ainakin 100 kertoa parempi kuin GoPro.
Ja siitä tullaan vielä parempi, koska... Siitä tullaan vielä parempi, koska sitä häviää se kalansilmäefekti. Siinä on kuva niin kuin tässä kamerassa sen jälkeen. Että se ei pyöristä mistä suunnasta kulumia, eikä niin kuin aktion kamerassa yleensä tekee. Ja ääni on priima. Tuossa Sonyssa on ihan samanlainen ääni kuin tässä Canonin minun tässä pokkarissa, vai mikä vittu tämä onkaan. Niin GoPro on minun mielipi, että GoPro on ylihinnoiteltua paskaa. Ihan suoraan sanottuna. Kuitenkin jos ajattelee, että siinä niin äänimaailma ja tuolla, niin ihan täyttä kuraa. Niin tuota, vähän ylihinnoiteltua on kyllä minun mielestä. GoPro on vähän niin kuin joku Apple. Ja kun se saa sen tietyn niin kuin tietyn semmoisen maineen ja blää, niin se niinku Applen tuotteet, niin vittu ylihinnoiteltua kuraa, ihan suomessa sanottuna. Emännällä esimerkiksi Applen puhelin, niin hei vittu, se on ensinnäkin niin vaikea käyttää se Applen puhelin, että vittu, että sä sillä, ei sillä niinku pysty tekemään mitään. Vittu, lentäs seinää samaan tien. Tuolla kun olisi, ja mä en tähän mulle vennä sitä mulle seuraavassa, mutta Aprilista ei vittu. Ei hyvää päivää semmosia. Mulla on tämä Oukiteli K10000 Pro, kun tämä oli. Niin on nimittäin hyvä ja tämä on niinku mulle tehty, että minä kun on jäällä ja blää, niin 88% akkua vielä jäljellä, niin eilen on ladattu tämä. Eilen on ladattu, niin tänne on käyttänyt vitun, niin kestää. Tämä kestää. Mullahan on sillä kanavalla sekin video, kun minä puhutan avantoon. Tämä laitan siiman tuohon ja avainossa on tämä puhelin, niin pari metrin puhutan grillumman, niin ei mitään. Tämmönen pitää puhelimen. Tällä kun lyöpi kerran Applen puhelimen, se on paskana. Tuhannen pillun pärränä. Kyllä. Mitäs muuta? Ihan turha tulla sanomaan, että Apple on paras. Ihan turha tulla Apple-fanien nyt sanomaan, että Apple on ja vittu Apple on sitä ja Apple on tätä. Koska ne on minun mielipiteitä nämä. Toki saa esittää oman niin, että Apple on vittu sitä ja tätä. Mutta ihan sama vittu minä en jaksa selittää. Minä lähden nyt sisälle tuonne ja vaimon kanssa touhumaan. Se on moro.